Kaikki, mistä te puhutte, on raha- ja talouskasvu. Kuinka te kehtaatte, kysyi Greta Thunberg tällä viikolla YKssa. Kuinka me kehtaamme? Taas täällä on puhuttu rahasta ja taloudesta. Mm. Joo, rahasta ja taloudesta kannattaa pitää puhua siksi, että se on se niin kuin vaikutusvaltaisin tapa, millä tätä maailmaa, Jaotellaan omistaviin, omistamattomiin. Se on myös se tapa, millä määritetään, että millä tavalla yhteiskunnat kulkee eteenpäin, millä tavalla niiden pitäisi kulkea. Eli se on tällainen peritty tapa käsitellä asioita. Ja nyt kun me kohdataan niin isoja ympäristökriisejä, jotka on siis samanaikaisia, Reetta puhuu pääosin ilmastonmuutoksesta, mutta meillä on samanaikaisesti luonnon monimuotoisuuden hälyttävä kato, makean veden varantojen hupeneminen, hedelmällisen viljelysmaan jatkuva kato, merten ekosysteemien hyvin lähestyvä jopa romahdustila, useita niin globaalin tai hyvin laajan alueen muutoksia, niin se tarkoittaa, että siitä vanhasta puhettavasta pitää sit myöskin osittain luopua ja sitten sitä pitää pistää uuteen uskoon. Ja se oli vähän sääli, että tässä mainitussa Financial Times-keskustelussa oikeastaan aika vähän puutottiin tähän kysymykseen. Mm. Mutta siitä pitää puhua, siitä pitää kehdata puhua, mutta siitä pitää nimenomaan kehdata puhua ihan reilusti toisella tavalla. Ville Lähde, bioksessa te puhutte ekologisesta jälleenrakennuksesta. Mitä se tarkoittaa? Joo, tota, se on tämmöinen kokoava näkemys, mitä me ollaan kehitelty siitä, että jos ja kun esimerkiksi Suomen kaltaisen yhteiskunnan pitää muuttaa, perusteitaan myöten se, millä tavalla liikutaan, millä tavalla syödään, millä tavalla asutaan, millä tavalla talouspolitiikkaa järjestetään ja niin edelleen, niin silloin on hyvä hakea jonkinlainen historiallinen vertauskohta. Ja nykyisin tosi paljon haetaan tämmöisiä sotavertauksia, että pitää julistaa sota ilmastonmuutosta vastaan. Ja se ei ole itse asiassa kauhean hyvä. Sodat on aika nopeita, niin kuin milläänkin, ne on tämmöisiä poikkeustiloja, jonka jälkeen odotellaan, että normaali tulee. Mutta sitten me lähdettiin hakemaan sitä toisen maailmansodan jälkeisestä tästä jälleenrakennuskaudesta. Silloin siis infrastruktuuri oli raunioina, se piti rakentaa uudestaan, mutta samalla Suomessa alettiin myös rakentaa niinku uudenlaista politiikan tekemisen tapaa. Siis luotiin käytännössä hyvinvointivaltiota kuitenkin siis maassa, jossa oli käyty verinen sisällissota vähän Sitten Se on historiallisesti aivan hämmentävä suoritus. No nyt meillä ei ole siis kirjaimellisesti raunioina oleva maa, mutta meidän fossiilisiin polttoaineisiin nojaava infrastruktuuri ja siihen niin kuin valtavaan luonnonvarojen ylikulutukseen nojaava infrastruktuuri, se on niin kuin raunioina, vaikka me ei vielä nähdä sitä. Siten sen käyttö pitäisi, osan sen käyttö pitäisi lopettaa, sitä pitäisi alkaa rakentaa uudestaan, mikä tarkoittaa nyt talouden uusiaossa ihan niinkin yksinkertaista asiaa, että maailmassa on paljon omaisuutta, minkä pitäisi lakata olemasta arvokasta omaisuutta. Paljon öljyyn, kaasuun ja hiileen sidottua omaisuutta ja niin edelleen. Paljon konkreettisia voimaloita, joita ei voida käyttää niin pitkään kuin niiden tämmöinen hyödyllinen taloudellinen elinikä olisi. Ville Lähde, kuka tämmöistä ekologista jälleenrakennusta lähtisi johtamaan? Kuka sen niinku päättää, että nyt alkaa jälleenrakentaminen ja tota, nikkarointi, uudestaan luotava maa? No siksi me oikeastaan haettiin sitä tästä toisen maailmansodan jälkeisestä esimerkistä, koska ei siellä ollut ketään yhtä ja kellään ei ollut suunnitelmaa. Sehän oli siis tällä oikeastaan myös aika tämmöinen niin kuin ristiriitainen ja niin kuin kipeäkin poliittinen prosessi, jossa osa niin kuin puolusti vanhaa omaisuutta, puolusti vanhaa järjestystä, tapeltiin työajan pituudesta, kaikenlaisista asioista. Mutta sitten nähtiin, että tämä on lopulta kuitenkin välttämätöntä, että säilyy jonkinlainen turvallinen ennustettava tulevaisuus. Ja oikeastaan tätä kautta musta myös voi hakea niitä, niin kuin laajempia motiiveja tämmöiselle ekologiselle siirtymälle tai ekologiselle muutokselle, koska on aidosti, jos nykyisen kaltaista tuotantokulutus- ja talousjärjestelmää jatketaan, niin vanhuuden turva häviää siis kokonaan jo minun sukupolvelta niin puhumattakaan seuraavista sukupolvista. Ja se on jo aikamoinen uhka. Tosi moni on huolissaan lapsistaan, mm -hmm. ne on lapsia tai lapsen lapsistaan, mutta kyllä yleensä yleensä ihmiset on myös pelkästään huolissaan. Mm -hmm. Näin, näin mä olen kuullut. Tätä kulutuksesta puhutaan ikään kuin vähän niin kuin loputtomasti tällä hetkellä suhteessa mm. ilmastoon ja ympäristöön. Mutta miten työn pitäisi muuttua, jos puhutaan tässä ekologisen jälleenrakentamisen ja ympäristökriisien kontekstissa? Joo. Tota, mä annan niin yhden esimerkin. Me, meillä itse asiassa ilmestyy tässä lähiaikoina semmoinen isompi, vapaasti luettava kokonaisuus, jos me vähän niin kartotetaan tätä meidän yhteiskunnan ikään kuin aineenvaihdunnan muutostarpeita. Mutta jos ajatellaan vaikka siis ruuantuotantoa, ruuantuotanto on toisen maailmansodan jälkeen yhä enemmän ja enemmän maailmassa rakentunut fossiilisen poltto, fossiilisen energian, fossiilisten polttoaineiden niin yhä intensiivisempään käyttöön. Siis ei pelkästään koneiden, mutta lannatteiden, erilaisten kemikaalien, kaukaa tuotujen lannoitteiden, rehujen ja niin edelleen käyttöä. Eli siis jokainen suupala sisältää valtavan määrän aineellista hyörintää. Ja tämä on siis sellainen syvä ristiriita, mitä on vaikea hahmottaa, että kun sä puhuit aiemmin aineellisen elintason noususta, niin itse asiassa pitää erottaa se aineellinen ponnistus, joka tehdään ja sitten se nautittu aineellinen hyvinvointi. Ja se ponnistuksen määrä sen aineellisen hyvinvoinnin taustalla on kasvanut aivan huimasti. Etenkin kun otetaan huomioon nämä niinku aiheutetut ympäristövaikutukset. Kuulostaa siltä, että ekologinen jälleenrakennus vaatii myös aikamoista arvojen jumppausta. Joo. Ja jos ajatellaan niinku maatalout maataloutta esimerkkinä, niin tämän takia, Siis kun pitää vähentää sen tuotannon ympäristövaikutuksia ja samalla pitää sopeutua niihin muutoksiin, mitkä on jo käynnissä. Sademäärien muutosta, tuholaisten esiintymisen muutosta ja niin edelleen. Sitten tuotannosta pitää tehdä sopeutuvampaa. Niin silloin ruoantuotannon pitääkin olla niin kuin paikkaan sopeutuvampaa, eli pitää olla lajistoa, joka sopii esimerkiksi juuri Suomeen muuttuviin oloihin. Pitää vielä olla monta lajia yhden, kahden, kolmen sijaan, ja se tarkoittaa, että siitä tuleekin työvoimavaltaisempaa. Et samaan aikaan voi tulla jotain korkeaa teknologiaa, joka vähentää jotain työtä, mutta jos täytyy vielä 30 lajia, niin sulla täytyy olla enemmän käsiparia siinä. Ja on... Lisää niin, Tämä on nimittäin semmoinen, mitä on oikeasti Missään tulevaisuusskenaariossa ei kauheasti Suomessa mielitä, mutta nyt tämä keskustelu on ihan pari vuoden sisällä lähtenyt käyntiin. Me ollaan totuttu ajattelemaan, että pönde on menneisyyttä, mutta se voikin olla tulevaisuutta, kun maailman ruokajärjestelmä mullistuu. Näihin isoihin sanoihin voidaan päättää äh, Ville lähteen kanssa sessio. Kiitoksia. Jatketaan Kiitoksia. yhdessä. Joo.